Nilsin vanhemmat ilostuivat suuresti kuullessaan, miten kauniisti Åsa, Mats ja heidän isänsä puhuivat Nilsistä. Varmaan poika nyt palaisi pian kotiin. Sitä he toivoivat koko sydämestään. Vieraat lähtivät jatkamaan matkaansa. Vielä he kuitenkin aprikoivat, olisiko heidän sittenkin pitänyt kertoa koko totuus Nilsistä. Lopulta he kuitenkin tulivat siihen tulokseen, että oli parempi olla puhumatta. Isä hoputti lapsia nousemaan rattaille ja lopettamaan kuiskailunsa. Ja niin vieraat lähtivät. Holger Nilsson katsoi vieraiden perään. Nuo lapset olivat todella ansainneet onnensa. Mutta pikku Mats muistutti niin suuresti Nilsiä, että äitiä aivan itketti. Mutta mitäs tämä oli? Haikara oli palannut talon katolle. Se oli hyvä merkki. Haikara toi aina onnen mukanaan. Nils aprikoi yhä, mitä Åsa ja Mats olivat mahtaneet hänestä kertoa. Hevonen kysyi, aikoiko Nils aivan tosissaan lähteä villihanhien matkaan. Eiköhän asiaa pitäisi vielä tuumia? Ei. Nils ei voisi mennä vanhempiensa silmien eteen peukalon mittaisena, se murtaisi heidän sydämensä. Mutta oliko poika ajatellut, että talvi oli tulossa, miten hän sitten selviäisi? Nils sanoi, ettei hänellä ollut mitään hätää, jos saisi nukkua Martin siiven alla. Siellä oli lämmintä ja turvallista. Mutta entä ruoka? Tuskin he talvisaikaan löytäisivät mitään syötäväksi kelpaavaa. Hamsteri toki voisi jäädä kotiin, jos niin halusi. Hänhän voisi asettua asumaan talliin. Siellä olisi lämmintä ja ruokaakin varmaan riittäisi niin pienelle olennolle. Ja nyt Nilsin oli jo kiire Akan luo. Siitäkös hamsteri pahastui. Aikoiko Nils tosiaan lähteä jättää hänet talliin asumaan? Tuo oli kyllä hävyttömyyden huippu. Nils huomasi Martin perheineen laskeutuvan pihalle. Martti säteili onnea ja ylpeyttä. Mahtavasti hän tepasteli ympäri pihaa ja näytti paikkoja perheelleen. Tuolla hän oli kuoriutunut ja tuossa lammessa opetellut uimaan. Eikä ruohokaan maistunut missään niin mehevältä kuin täällä kotipihalla. Mutta toiset eivät yhtyneet Martin riemuun. Lapset olivat suorastaan kauhuissaan. Tännekö heidän pitäisi jäädä asumaan? Voi kauheata. Martti muistutti, että asia oli puhuttu jo selväksi. Niin, mutta lapset olivat saaneet paikasta aivan toisenlaisen käsityksen. Tällaiseen surkeaan loukkoon he eivät jäisi hetkeksikään. Martti hätääntyi. Eiväthän lapset olleet nähneet vielä paljon mitään. Turha oli tehdä ennenaikaisia johtopäätöksiä. Entä mitä mieltä hienohöyhen oli? Ajatteliko hänkin samoin kuin lapset? Hienohöyhen sanoi, ettei hän haluaisi asua niin lähellä ihmisiä. Martti vakuutti, että siihen tottuisi nopeasti. Ihmiset sitä paitsi ruokkisivat heitä ja pitäisivät muutenkin hyvää huolta. Mutta olipas täällä merkillisen tyhjää, missä kanatkin olivat. Lapset alkoivat huolestua. Pois täältä oli päästävä niin nopeasti kuin mahdollista, mutta Martti mietti vain kanojen kohtaloa. Nils ja hamsteri yrittivät selittää Martille, että sen pitäisi lähteä kiireesti pakoon, mutta Martti ei kuunnellut. Vihdoin Martti huomasi kukon ja innostui. Oli täällä sentään joku kotona, mutta missä kaikki muut olivat? Kukkokos äityi päivittelemään. Marttihan se siinä. Sama narunpätkäkin oli yhä kaulassa kuin ennen. Ja mitäs kumman joukkoa hänellä oli mukanaan? Ei suinkaan tuo tuossa ollut villihanhi. Sellaisia kukko ei sietänyt alkuunkaan. Lapset hätääntyivät. Mitä tämä tarkoitti? Martti selitti kukolle, että tässä oli hänen perheensä. Kukko rähähti nauramaan. Martillako perhe? Oliko hullumpaa kuultu?
Martti ei välittänyt kukon pilkasta, vaan esitteli ylpeänä hienohöyhenen. Hienohöyhen tervehti kukkoa ystävällisesti, mutta kukko vain nauroi pilkallisesti. Pihakoira heräsi meluun ja suuttui, eikö tässä saanut enää rauhassa nukkuakaan. Hamsteri supatti huolestuneena Nilsille, että tilanne näytti kovin pahalta. Millä he saisivat Martin lähtemään täältä? Kohta olisi liian myöhäistä. Ei kai Nils voinut sanoa hänelle, että hänet teurastettaisiin, jos talon väki huomaisi hänen palanneen. Ehkä asian voisi esittää Martille hieman toisin. Jospa sanottaisiin, etteivät he mitenkään voisi matkustaa Gustarin kyydissä, eikä se olisi mikään valhe. Hamsteria suorastaan puistatti, kun hän ajatteli Gustaria kyytimiehenään. Gustar pärski. Joka syksyinen vilustuminen oli taas iskenyt. Lassen mielestä tauti oli pelkkää teeskentelyä. Gustar vain kerjäsi myötätuntoa. Siitäkös Gustar vimmastui, hänkö muka halusi sääliä. Hänellä ei ollut hätäpäivää. Varmemmaksi vakuudeksi Gustar yritti virittää laulunpätkän, mutta se jäi surkeaksi vaakkumiseksi. Kylläpäs puhalsikin koleasti. Suureksi ihmeekseen Gustar huomasi kaipaavansa Marttia ja hienohöyhentä. Martti komensi lapsensa kauniiseen riviin. Hän halusi esitellä heidät kukolle. Ylpeänä hän esitteli jokaisen erikseen ja kysyi, mitä mieltä kukko oli heistä. Mikä siinä? Reippaita ja terveitä lapsia näyttivät olevan, kukko myönsi. Nils ja hamsteri hätääntyivät yhä enemmän. Asiat alkoivat kääntyä aivan hullulle tolalle. Miten ihmeessä Martti saataisiin lähtemään täältä? Mutta Nilsin vanhemmat olivat jo huomanneet hanhikukon. Kas kumma, oliko se palannut koko pesueen kanssa? Olipa tämä merkillinen päivä. Ensin oli kattohaikara palannut takaisin ja nyt vielä hanhikukkokin. Se oli varmaan viettänyt kesän villihanhien parissa ja löytänyt sieltä puolisonkin. Isä sanoi, että he olivat turhaan epäilleet Nilsiä hanhikukon varastamisesta. Sitä paitsi isä muisteli kuulleensa ennenkin, että kotihanhet lähtivät joskus keväisin villihanhien matkaan. Martti ilostui suuresti nähdessään isäntäväen. Nyt lapsetkin näkisivät, miten kilttejä he olivat. Kattohaikara Ermenrich soimasi katkerasti kotihaltijaa. Mokomakin äijän kässy seisoi vain ja katsoi päältä, kun hanhikukko marssi suoraan kohti teuraspenkkiä. Martin iloksi isäntäväki tulikin heti puhuttelemaan heitä. Martti oli heidän mielestään kunnon hanhikukko, kun oli palannut takaisin ja tuonut vielä perheensäkin mukanaan. Hyvään aikaan hanhet olivat palanneet, sillä huomenna oli Martin päivä. Isäntä nosti Martin syliinsä, olipas se painava, ei se ollut ainakaan nälkää nähnyt. Hamsteri parkui kauhusta. Nyt oli kaikki menetetty. Ermenrich sanoi, että haltijan oli nyt viimeinkin autettava poikaa. Mutta kotihaltija vastasi, että pojan olisi ensin tehtävä ratkaisunsa, jättäisikö hän Martin pulhaan vai uskaltaisiko hän näyttäytyä vanhemmilleen estääkseen hanhikukon kuoleman. Holger isännän mielestä oli sääli teurastaa hanhikukko, mutta rahaa tarvittiin kipeästi ja hanhista maksettiin Martin päivän aikaan hyvä hinta. Äidistäkin tuntui siltä, kuin he pettäisivät uskollisen ystävän ja mitä Nilskin sanoisi, kun hän palaisi kotiin ja hanhikukko olisi poissa. Isä sanoi, että Nils varmaan ymmärtäisi asian. Hanhia kasvatettiin sitä varten, että ne aikanaan syötäisiin. Nils kauhistui nähdessään, miten Martin kävi. Martin!
Hanhet pelästyivät suunnattomasti nähdessään, miten Martti vietiin pois ja heidät teljettiin karsinaan. Hienohöyhen ei ymmärtänyt mitään. Martti oli sanonut, että Nilsin vanhemmat olivat kilttejä, miten he saattoivat menetellä tällä tavalla. Nils yritti rohkaista hanhia, mutta lapset parkuivat tahtovansa Akan luo. Eivät he halunneet jäädä ihmisten luo. Nämä olivat kaikki pahoja, aivan niin kuin Akka oli sanonutkin. Nils oli nyt hanhiperheen ainoa toivo. Kaikki hanhet parkuivat nyt täyttä kurkkua. Nils oli ryntäämässä apuun, mutta kotihaltija esti häntä. Mutta Nils ei välittänyt ukosta, vaan syöksyi ovelle huutain vanhempiaan säästämään Martin hengen. Martti kuuli Nilsin äänen ja toivon kipinä heräsi hänessä. Nils jyskytti ovea ja huusi armoa hanhikukolle. Äiti kuuli pillin vihellyksen ja meni ovelle. Nils jyskytti yhä oven takana ja rukoili ystävänsä puolesta. Suureksi ihmeekseen äiti näki poikansa ovella. Mistä tämä oli siihen ilmestynyt? Poika ryntäsi Martin luo ja pyysi itkusilmin häneltä anteeksi, ettei ollut saattanut kertoa totuutta ajoissa. Sitten hän kääntyi vanhempiensa puoleen ja pyysi vielä kerran heitä säästämään hanhikukon hengen. Vanhemmat kysyivät, missä poika oli ollut koko kesän. Ja olipas hän kasvanut kovasti. Nils hämmästyi. Hänkö oli kasvanut? Hän katsoi kummeksien käsiään ja jalkojaan. Oliko tämä tosiaan totta? Hän oli taas ihmisen kokoinen. Lumous oli haihtunut. Onnellisena ja huojentuneena hän syöksyi äitinsä syliin. Jumalalle olkoon kiitos, että olet taas kotona, äiti sanoi sydämensä pohjasta. Isä huomautti, että päivä oli alkanut jo hyvissä merkeissä. Haikara oli muuttanut taas katolle. Mutta Martin kohtalo ei ollut vielä ratkaistu. Nils vetosi isänsä. Hanhikukko oli ollut hänen tukensa ja turvansa kesän aikana. Lopulta isä suostui poikansa pyyntöön. Martti saisi jäädä taloon niin kauaksi aikaa kuin halusi. Onnellisena Nils lähti Martin kanssa toisten hanhien luo. Vanhemmat ihmettelivät, miten kauniisti poika nyt eläimiä kohteli. Missä oli mahtanut kesänsä viettää ja mitä hänelle oli tapahtunut? Kovin hän ainakin oli muuttunut. Myös kattohaikara oli onnellinen. Kotihaltija oli sittenkin antanut Nilsille anteeksi. Tästä piti heti ilmoittaa Akalle. Mutta haltija kivahti kiukkuisesti, ettei tästä saanut puhua kenellekään. Nils irrotti köyden hanhikukon kaulasta. Nyt se oli vapaa menemään minne tahtoi. Martin! Mutta äkkiä Nils totesi, ettei hän enää ymmärtänytkään, mitä Martti sanoi. Hän oli unohtanut eläinten kielen. Tuossa oli hamsteri. Nils sieppasi pienen ystävänsä syliinsä. Nyt mentäisiin päästämään hienohöyhen ja lapset vapaiksi. Kotihaltija katseli ihmeissään pojan puuhia. Tällaista ihmettä hän ei olisi osannut ikimaailmassa uskoa. Akka Kebnekaiselaisen ansiota tämä varmasti oli. Hän oli ollut pojalle hyvä opettaja, kun entisestä ilkimyksestä oli tullut noin kunnollinen poika. Nyt kotihaltijakin voisi muuttaa takaisin taloon. Täällä tunnuttiin tarvittavan hänen apuaan. Kovin huonoon kuntoon talo oli päässytkin. Talo, jossa ei ollut kotihaltijaa, oli häviöön tuomittu.
Nils leikki iloisesti pihalla hanhien kanssa. Äiti katseli hymysuin. Poika oli todella muuttunut hyvään suuntaan. Ehkä poika oli ollut kesän hanhipaimenena jossakin. Entisestä Lurjuksen alusta taisikin tulla kunnon mies. Isä mietti kovin, kenen ansiota muutos oli. Jetzt gefällt's ihnen doch hier. Schläft er schon? Nyt poika jo nukkui sikeästi omassa vuoteessaan. Akka. Muisti, mitä Akka oli häneltä pyytänyt. Hän oli kehottanut sanomaan ihmisille, että heidän pitäisi jättää jokin kolkka eläinten rauhoitetuksi olinpaikaksi. Ruotsi oli suuri ja avara. Siellä olisi kyllä tilaa kaikille, niin ihmisille kuin eläimillekin. Nils havahtui. Akka oli luvannut odottaa häntä aamun koitteessa. Nils kävi ilmoittamassa Martille, että hän tulisi pian takaisin. Nils kutsui Akkaa, mutta hanhet pelästyivät nähdessään hänen lähestyvän. Nils selitti kiireesti olevansa entinen peukaloinen, jota hanhien ei tarvinnut pelätä. Akka! Totuus valkeni Nilsille. Hän ei ollut enää hanhien ystävä, vaan ihminen, jota piti pelätä. Epätoivoisena Nils kutsui Akkaa. Vanha hanhi tuntui ymmärtävän häntä. Nils sanoi lähestyvänsä hyvin varovaisesti, mutta jos hanhet pelkäisivät, hän voisi jäädä loitommaksi. Hän kertoi, että kotihaltija oli purkanut taikansa ja kaikki oli palautunut ennalleen. Hän oli viimeinkin saanut anteeksi. Das Wichtelmännchen hat mich erlöst. Es hat mir wohl verziehen. Nils sulki vanhan hanhen hellästi syliinsä ja kiitti tätä ihanasta kesästä, jota hän ei koskaan unohtaisi. Ja hän muistaisi aina, mitä Akka oli pyytänyt häntä kertomaan ihmisille.
Akka puolestaan voisi kertoa kaikille linnuille, että Nilsin luona heillä olisi aina turvapaikka, jos he sitä tarvitsivat, ja hän auttaisi heitä kaikin tavoin. Nils lupasi odottaa tällä paikalla hanhia, kun ne keväällä palaisivat etelästä. Ja jos ne tapaisivat Gorgon, ne voisivat kertoa hänelle terveisiä. Kumpa hän vielä voisi puhua lintujen kieltä? Niin paljon tuntui jääneen sanomatta. Hanhilauma kaarteli vielä hetken pojan ympärillä. Sitten se lähti lentämään päättäväisin siiveniskuin kohti etelää. Nils toivotti Akalle ja kaikille hanhille hyvää matkaa ja vakuutti, että he pysyisivät aina ystävinä. Rakas, rakas Akka, kiitos kaikesta. Tule takaisin ensi keväänä.